Mun faija menee naimisiin ja mä en oo saanut pillua 2 vuoteen. Tosi hyvä idissu tää reissu. Lapsilla on kivaa ja meillä yksi huoltajilla on mukavampi risata porukassa. Teillä ei ole mitään. Ennin kanssa. No ei todellakaan. Mä Antti Pasanen, tuli Terttua hakemaan. Äidin puhelin on kiinni. Sun nimi on 3. varahakijalistalla. Ja mä haluan letit. Mä en taida osata tehdä lettejä. Oikeesti vai? Mikä toi on? Se on lumiukko. Ei se näytä sitä lumiukolta. No eipä vittu näytäkään. Mutta jos äiti on jo kotona odottamassa mua? Enni luottaa sun. Antti Pasanen. Lapset, juomatauko! Mut jos et ole mun, niin älä oo! Mut jos sä et tiedä minne mennä, niin täällä on. Jos haluat olla mun lähellä, niin olla näin. Sen ei tarvi olla poiketa, kun se on mustavalkoista. Osa meidän vuoro. Pää kiinni, lenkka!